kerran soittanut näihin mun kappaleisiin ruukuja, jotka tosiaan löytyy sieltä Spotifysta ja YouTubesta. Sun ura alkoi silloin tosiaan jo 80-luvun alussa Broadcastista. Ehkä se ura alkoi jo vähän aikaisemmin sitten, silloin kun mä synnyin. Joo, silloinhan se alkoi. Se oli tavallaan ensimmäinen semmoinen menestysbändi. Joo. Olihan ennen sitä. Meillähän kävi silleen, että Kettusen Edu ja sitten Kaartaman Esa, jotka on Broadcastin toisia perustajajäseniä mun kanssa, niin mehän pölähdettiin Munkkiniemen yhteiskouluun samalle luokalle, 3. luokalle eri suunnilla. Kaartamo muutti Jeppiksestä Pietarsaaresta Mankkaalle ja tuli Munkkiniemen kouluun ja Edu muutti Martinlaaksosta Munkkiniemeen ja nytkin samaan kouluun. Mä muutin Varkaudesta Helsinkiin ja menin samalle luokalle ja loppuukin historiaa. Ja se on siis luokkabändi. Meillä oli bändi. Soitettiin kaikki konvat ja mitä ikinä oli. Luokkabileet ja muut. Status quo ja vähän omia biisejä. Sieltä se lähti 13-vuotiaana. Niin. Teillä oli sitten kansainvälistäkin menestystä tällä. Olihan sitten joo hauskoja kaikenlaisia Englannissa semmoinen orkestereiden pituushyppykilpailu. Voitettiin se Battle of the Bands siellä Prestonin Guildhallissa. Se oli ihan kiva voitto silloin aikoinaan. Uskottavaa aikaa. Se oli ne 3. levy, nämä suurimmat hitit on sitä aikaa. Ja sitten tuli siihen perään Gringos Locos. Niin, sit tuli Gringos Locos ja jotain muita bändejä, Pave Maijasen bändi ja Hector. Mutta se Gringos Locos oli niinku oma bändi. Se oli semmoinen hard rock bändi ja sen kanssa me kierrettiin vähän Englantia ja Eurooppaa ja Suomea tietysti tehtiin aika kuuluisen tuottajan kanssa yksi levy, Tom Dowd, joka on tehnyt kaikki nyt jo edesmennyt, mutta teki jo aikoinaan linjaa ja kaikkia ja Rod Stewartia ja kaikkea siellä olikaan. Eric Claptonin Leila on muun muassa hänen tuottanut. Niin tämän tyypin kanssa saatiin tehdä kuukausitöitä, niin se oli kyllä hienoa aikaa. Et siinä mä oon oppinut tuottamisesta paljon, kuinka levyjä tehdä. Kaikkea tällaista. Sitten alkoi Maijasen Paven aikakausi. Niin, sitten tuli Maijasen Pave, pyysi mua bändiin ja sitten tehtiin Jano ja Lähtisitkö ja nämä tämmöiset Paven se seuraava aikakausi, joka ennen sitä Pidä huolta oli se ensimmäinen. Sitten tuli tää uusi Iskelmä kautta rock-kausi. Niin siinä mä olin Masan kanssa 3-4 vuotta. Palava sydän ja Lähtisitkö, tai se Maijanen levy. Niiden kanssa sitten rundattiin pitkin Suomen maata kyllä. Sitten tuli Lyytisen Erjan bändi. Ja sitten tuli yksi Lawrence Jones, joka asui Englannissa. Mä asuin pari vuotta Englannissa ja kävin välillä opiskelemaan Amerikassa. Sielläkin tein vähän keikkoja. Ja on tässä nyt nähty maailmaa ihan tarpeeksi. Ja nyt ollaan täällä. Tämä on eka kerta. Niin on nykyään mä sitten tuotan, äänitän musiikkia. Ja sitten kun nykyään kaikki on etänä tehdään, ei levyjä tehdä enää studiossa silleen, että mennään kaikki yhtä aikaa sinne. Tai silloin tällä tehdään niinkin, mutta nykyään se menee niin, että mä teen rummut kotona ja kitaristi soittaa kotona, omat basisti on kotona ja kaikki tekee sitten vaan yhdistytään. Koska meillä on tämmöinen kuituverkko, niin me voidaan tehdä näin. Ja, niin kuin, meillä on muutamia asiakkaita, mutta en koskaan tavannut, puhunut puhelimessa. Näin se menee nykyään. Se on ihan sikäli kustannustehokasta, että mikään ei maksa mitään. Kaikilla on oma studio kotona ja siellä puuhastellaan ja ei tarvitse vuokrata paikkoja sen kun ostaa vehkeet, ne on nykyään halpoja. Ennenhän studiot maksoi 10 000 päivä. Nykyään se ei 10 000, saatte semmoisen studion, että lähtee. Niin kuin Juhanallakin on, kotona on omat ja Rikulla on omat ja kuvausvehkeet kaikki omat. Näinhän tää nykyään menee. Ja sitten mä soitan poliisisoittokunnassa, mulla on siellä virka, puolikas virka, että siellä mä saan olla vielä pari vuotta ennen kuin mä joudun ihanaan eläkkeelle, niin potkiin pois.
siellä on sitten joitakin bändejä. On meillä Gringoslavosilla ensi viikon torstaina keikka Helsingin Onko Rocksissa. Tervetuloa sinne. Katsotaan sitäkin. Vanhoja kavereita. Ja sitten Juhanan kanssa tehdään paljon kaiken maailman virtuosin juttuja ja Juhanan juttuja ja milloin mitäkin. Kaikkea on vielä tulossa. Sellaisia. Mutta vaikka on olemassa kaikista hienoimmat rumpusämpleet ja rumpukoneet ja kaikki, niin siksi mä käytän Miriä näissä biiseissäni, koska kun Miri soittaa sitten ne lopulliset rummut, niin se kappale herää eloon silloin. Niin. Kone tekee täydellistä jälkeä, mutta ei sitä oikein jaksa kuunnella. Siellä pitää olla ihminen. Ainakin näissä hommissa. Ei taida tekoäly tehdä hommia, sekin